näkyykö tästä nyt yhtään mitään. Mä oon Cookilla leirintäalueella, kello on about 7. Mä oon justiinsa herännyt. Olisi tarkoitus lähteä vähän vaeltamaan. Tuossa on tommonen pieni tupa. Mä tapasin siellä semmosen kanadalaistytön eilen illalla ja sovittiin, että lähdetään yhdessä 7.30 liikkeelle. Joten nyt lähdetään ensin aamupalalle. Sitten pitää miettiä, mitä tonne laittaa päälle. Siellä on aika kylmä. Päästiin vihdoin perille tänne Müller-mökkiin. Siis tuolla ei voinut kuvata oikein mitään, mutta kun maisema tuon reitillä siellä tulee ihan sikana. Täällä ylhäällä lukee, että voi tulla jopa 80 km tunnissa. Ja senkin huomas. Välillä tuntuu, että ei voi pysy pystyssä. Mutta siis aivan mielettömät maisemat. Ihan sika kiva, että on kaveri, joka on mukana täällä vaeltamassa. Niin ei tarvi yksin mennä. Melkeästi jopa 3 tuntia ehkä kävellä tänne. Ja nyt mennään vielä tämmönen pieni reiki tuohon ihan ylös. Katsotaan, ja sitten lähdetään takaisin alas. Pidettiin vähän evästaukoa tässä. Täällä tää järvi on oikeesti mennyt jonnekin tänne ylös asti. Jäätikkö on sulanut. Samoin täällä kuulemma se menee jonnekin tänne asti. Tässä taas ei oikeastaan jäätikköä enää ollenkaan, vaan se on pelkkä järvi. Varsinainen Mount Cook on tuolla ylempänä. Me oltiin Sharonin kanssa kävelemässä jo aika loppuvaiheella tuota haikkia, kun me nähtiin semmonen nainen, jolla oli pussukka, jonka kyljessä oli tommonen Arkansasin yliopiston Razorback-maskotti. Niin mä heti kysyin siltä, että hei, ootko sä Arkansasista kotosi, että mä asuin siellä vuoden aikoinaan. Se oli, että joo, oi vitsit, että vähän siistiä, että missä päin. Ja kävi ilmi, että mä oon asunut siellä samassa kaupungissa, eli Van Burenissa, missä tää nainen asu. Ja kävi ilmi, että meillä on yhteinen tuttu. Se on mun perhetuttujen hyvä ystävä, joten maailma on taas niin pieni. Mut tosiaan Sharonin kanssa haikattiin toi joku 6 tuntia tuolla. Mentiin siis ylös sinne Müllerhutille ja tultiin sitten alas. Oli kyllä tosi siisti haikki, nähtiin sieltä noita jäätiköitä ja kaikkea. Ihan mieletön. Nyt mä tulin käymään vielä tällaisella toisella jäätiköllä tässä. Tasman Valley on tämän paikan nimi vissiin, eli Tasmanian jäätikkö kyseessä. Tämä pitäisi olla ihan vaan 20 minsan lenkki, joten eiköhän mennä.